Hiihdon dompikulttuuria käsittelevä sinivalkoinen valhedokumentti dokumentti näytetään tänään Norjan TV-sä parhaaseen katseluaikaan. Dokumentin väitteet ovat tyrmistyttäneet norjalaisia. Dokumentin mukaan doping kulttuuri on ollut Suomessa ja Norjassa samankaltainen. NRK perustelee päätöstä esittää norjalaishiihtäjienkin menestystä kyseenalaistava dokumentti sillä, ettei siinä ole, ettei siinä ole esitetty väitteitä, joita ei voitaisi todistaa. Jeg har ingenting å skjule. Jeg kjenner lagkameratene, miljøet fra 90-tallet. Det finnes overhodet ingenting. Men vi er nødt til å vite hvem som kommer med beskyldningene for å kunne kommentere det. Anonyme, feige kilder er umulig å forsvare seg mot.